Arvoisat television tarkastelijat siellä kotikatsomoissa pehmeine sohvineen. Olen tosissani pahoilla, että olin taas teidän keskiviikkoiltaanne pilaamassa. Ties kuinka herkkä hetki teillä siellä oli just menossa. Minä kyllä maksan sitä korvauksia myöhemmin. No, tällä kertaa minä haluan esitellä semmoisia hyvin kansanomaisia asioita. Minä olen sekoittanut erilaisia lääkkeitä, jotka on ihan tavallisen ihmisen käyttöön tarkoitettu. Minusta lääketeollisuus on aina osannut kyllä hinnoitella itsensä tosissaan kyllä osannut sen homman. Elikkä tämmönen pieni säästöidea lienee paikallaan. Tässä on ihan tavallinen särkylääke. Minä olen tämän varastanut tämän idean teepussista, sori vaan, copyright. No, kuitenkin, jos sattuu särkeä vaikka ärrää, niin kannattaa ottaa hyvä särkylääke siihen. Nielassa se ensi, antaa se vaikuttaa 30%, ja sitten vetää takaisin, niin sen jää vielä 70% limittiä. Näin. Sillä tavalla. Huima säästö. Toinen idea sitten heti perään, mikä lääkkeessä tuli puheeksi, niin minä olen yhdistänyt viihteen sekä lääketeollisuuden ja tämmöisen niin kuin lääketieteen. Niin unielokuvalääke, jonka on tuottanut filmiteollisuus. Ihan mahtava keksintö kerta kaikkiaan. Tässä on ensinnäkin semmosia pillereitä, että kun otat tuossa yhden pillerin, niin se mitä siinä pillerissä sattuu lukemaan, niin sen unena näet. Tässä on Jack Nicholsonin Yksi lensilyt käenpesä ja tässä on Pertsa ja Kilu heti perään. Sitten on Tom ja Jerry täällä pohjalla. Täällä on lasten ja aikuisten viihdet sekaisin. Tietenkään en tiedä toimiiko se, mutta saa sitä ihminen kokeilla, jos haluaa. Eihän sitä ole kielletty.